stressi oirille rukkaset. Ota Sandels, se on suomalaisten suosima, just siksi Sandels. Viikonlopun jälkeen, kun arki alkaa stressikin, se puhkeaa, se vitutusta ärsytystä aiheuttaa. Sandels oloasi helpottaa, sano hyvästit oireille, ota päivässä yksi sixpacki. Yli 18-vuotiaille vaikuttava aine etanoli, stressi oireille rukkaset. Ota Sandels, se on suomalaisten suosima, just siksi Sandels.